Eli mulla on tässä nyt pianomies Erkki Salonen. Ja hänellä on starttaamassa tässä pian kolmas kausi tällaista kovennettua joulun odotusta. Kerrotko Erkki hieman tästä sun hankkeesta, mistä tässä on kyse? Joo, terve vaan. Ja hommassahan on ihan kyse siitä niin, että eräs kaveri sitten vuosia sitten keksi semmoisen idean, että kun tässä nyt tätä musiikkia reenataan ja se kuuli sitten semmoisesta jutusta, että mä aina joululauluja soittelin niin kuin jouluna alla sillä tavalla, että joka päivä niin kuin yksi joululaulu aina 24 asti, niin hän sitten keksi, että tähän voisi olla semmoista kovennettua joulun odotusta. Eli kyseessä on tämmöinen niin kuin musiikillinen joulukalenteri. Juuri tämmöisestä on kyse, ja että jos vuosia tätä tekee, niin jos taido kehittyy, niin se kehittyminen pitäisi sitten näkyä tässä joulukalenterissa, jos tätä vuosittain tekee. Ja viime vuosi oli ilmeisen vaikea vuosi, että päässyt ihan loppuun asti. Joo, tosiaan kävi semmoinen tilanne, että suoritus jouduttiin keskeyttämään siinä muistaakseni 12 vai 13 joululaulun kohdalla. Miten näin pääsi käymään? Se edellisenä iltana alkoi sillä niin, että sitä vaan tuntui, että siitä ei niin kuin tule mitään. Ja sitten se katastrofi-ilta, kun piti saada tosiaan se yksi ainoa äänityskasa, niin siitä ei niin kuin tullut yhtään mitään. Ja se oli äärimmäisen vaikeaa niin kuin saada mitään aikaiseksi. Tässä on vielä juhannuksenkin jonkin aikaa. Ja tämä sun joulukalenteri alkaa siis joulukuun alussa. Ja näin, niin mitä sä tänä vuonna aiot tuon sudenkuopan yli mennä? Joo, kyllähän mä oon tehnyt sen virheen, että näitähän on ruvettu harjoittelemaan niin kuin liian aikaisin. Että viime vuonna heti kun oli juhannus saatu pakettiin, niin sitten kaivettiinkin nämä suvivirret tuonne takaisin laatikkoon ja otettiin sieltä sitten nämä joululaulukirjat ja ruvettiin harjoittelemaan, niin kyllähän se ylikunnon puolelle meni. Sä oot kuitenkin selvinnyt tästä ylikunnosta, että mikä sun suhde joululauluihin tällä hetkellä on? Sitten jos sitä niin kun työkseen tekee sitä joulun sanomaa, niin kyllä siinä vähän sellainen leipäpapin rooli tulee, että puhuu taivaasta, mutta ei oikeastaan enää halua sinne. Miten sä uskot, että tämä vuosi menee sitten pulkkaan paremmin? Joo, nythän otetaan ihan käyttöön ihan käänteen tekemän menetelmä, eli näitä joululauluja ei niin kuin harjoitella yhtään. Viime vuonna, jos siinä aloittaa syyskuussa niin kuin sellaisen ankaraharjoittelun, niin siinä rupeaa niin kuin oma pää vinkuu, sitten tuo rouva rupeaa vinkuu, naapurit vinkuu, ja se on niin kuin kaikella lailla niin kuin väärä tapa harjoitella joulua, niin joulu alkaa 1.12. eikä yhtään aikaisemmin. Sulla on siis ihan erilainen tekniikka tähän kauteen. Millaisia riskejä tässä uudessa tekniikassa nyt on? Tässähän nyt tietysti voi semmoinen teoreettinen riski olla, että mä en näitä joululauluja osaisi soittaa. Mutta jos mä otan ton Eltonerin punaisen joululaulukirjan, missä on se Jean Sibeliuksen ehkä tunnetun joululaulu, En etsi valtaa loistoa, kyllähän se menee, vaikka ei niin paljon harjoitteliskaan. Hyvä, ainakin itseluottamusta nyt löytyy. Puhuit tuossa, että joululauluista, kun pahimmassa tapauksessa olet itsesi lisäksi naapurit ja rouvakin on kärsinyt, niin miten muuten lähipiiri on tähän hankkeeseen suhtautunut? Pääosin ihan sillain ymmärtävän säälivästi. Sitten noin kuulokkeethan auttaa erittäin paljon tässä joulun sanoman rajoittamisesta, niin kun, että se ei niin kun leviä joka paikkaan. Sitten kun vielä tajuaisi, että pitää suunsa kiinni, ettei laula. Mitä sun harjoitteluolosuhteet tällä hetkellä on? Että kuinka paljon sä pystyt panostamaan tähän ja millaisia odotuksia sulla itsellä on, että miten tämä kausi lopulta sujuu? Tänä vuonna 2014 on niin kuin tavoitteena, ettei tule keskeytystä. Eli se, mikä on nyt käynyt selville, että yhden joululaulun soittaminen on äärimmäisen raskas toimenpide henkisesti, että siitä ei niin kuin palaudu. Se vaatii niin kuin yli monen päivän palautumisen ja jos sä soitat niitä nyt vaikka 3 kuukautta reeninä putkeen, niin sä oot jo ennen kauden alkua niin kuin ihan valmis. Eli nyt ei saa niin kuin reenata yhtään. Ehkä voi katsella noita joululaulukirjoja sillain kaihoten, mutta soittaa niitä ei pidä ruveta aloittamaan. Tulee semmoisia kummallisia hetkiä, että jos ottaa jonkun joululaulun ja pysähtyy kuuntelemaan sen joululaulun todellista sanomaa, niin sitten kun niitä rupeaa funtsimaan, niin siinä voi niin kuin äkkiä ajautua kauheasti sivuraiteille, että jos vaan pitää saada se joululaulu tuonne purkkiin, mutta se rupeaa sitä miettimään, niin siinä voi äkkiä käydä niin, että sen taas menee tuntikausia ja se suoritus jää kesken. Kaikista turvallista on soittaa saksalaisia joululauluja, kun ei ymmärrä niistä teksteistä yhtään mitään, niin silloinhan se on vähän niin kuin, että soitat toi. Ja siinä on niitä mustia pallukoita,
auta armi, jos ne sanat on suomennettu tai ne on vaikka englanniksi. Mitä sä oot käytännössä aikaisemmin harjoitellut? Mä voisin tässä vaikka nyt teille näyttää esimerkkinä, että jos mä löydän täältä yhden joululaulun. Otetaan vaikka nyt tämä 88, eli Jean Sibeliuksen En etsi valtaa loistoa. Ja tässähän nyt on sitten tämän erityisen vaikea, kun tässä on näitä pallukoita paljon, niin tähän voi olla, että tämä nyt menee sillain päin persettä. Tyypillinen reinikuvi on sellainen, että mä otan tämän tästä näin ja mä soittasin tätä nyt vaikka hetkisen, niin vaikka tällään näin. Eli ensin vedetään mahdollisimman yksinkertaisesti, että se niin kuin voisi teoriassa mennä pienellä vaivalla purkkaan. Nyt sitten pitää pieni tauko, että ajankäytöllisesti tämä on niin kuin tehokasta, niin mä tässä tauon aikana esimerkiksi on näitä keittiönaskareita on tässä hoitanut ja mä vaikka voin laittaa tästä peltestani nämä tiskit tänne koneeseen, tiskikone pakettiin, tuosta noin kakkonen, noin ja siitä se sitten lähtee. Sitten otetaan sama harjoitus sillain uudelleen, että lauletaan se ensimmäinen säkeistö ja se nyt voisi kuulostaa tämmöiseltä. En etsi valtaa loistoa, en kaipaa kultaakaan. Mä pyydän taivaan valoa ja rauhaa päälle maan. Näin on siis harjoitellut ennen, mutta tosiaan tänä vuonna niin tämmöistä hommaa ei niin kuin voi tehdä yhtään, koska muuten se kostautuu siinä 12. päivän kohdalla, eli ei reiniä tänä vuonna ja kerralla purkkiin.